Tänään Frisbee Golf 101 YouTube-sarjassa päästään tutustumaan Frisbee Golf-kiekkoihin siihen parhaassa paikassa eli Power Gripissä. Kiekkoja on tosi moni erilaisia ja tosi moni eri käyttötarkoitukseen, mutta onneksi Power Gripissä saa aina ammattimaista neuvontaa, joten siksi tämä on aivan ykköspaikka kiekko-ostoksia varten. Joten lähdetään tutustumaan kiekkoihin. Let's go! Mä oon Valtteri Sysinoro Turusta alun perin. Pari vuotta sitten muutin Tampereelle ja aloitin hommat täällä Power Gripillä. Ja mä oon itse lajiin tutustunut vuonna 2019 ja silloin aloittanut heittämään. Power Grip on Euroopan suurin frisbee golf-kiekko- ja tarvikkeiden jälleenmyyjä ja toimitaan useassa Suomen suuressa kaupungissa ja näiden lisäksi sitten myös tuolla Yhdysvalloissa. Eli myydään ja maahan tuodaan frisbee golf-kiekkoja ja tarvikkeita. Me ollaan paras, koska meillä on paras valikoima. Ollaan tosiaan Euroopassa niin kuin markkinajohtaja ja meillä on ammattitaitoinen henkilökunta, joka osaa neuvoa ja auttaa sua valitsemaan just oikea kiekko. Huipputason kilpailuista aloitteleviin pelaajiin, naisten tukemisesta uusien ratojen rakentamiseen. PDGA Europe on enemmän kuin pelkkä kilpaileminen. Tutustu osoitteessa pdga.com/join ja auta lajin kasvua. Kiekkoja on erilaisia, tosiaan puhutaan puttereista, eli puttaamistarkoitukseen ja lähestymistarkoitukseen olevista kiekoista. Sitten on midareita, eli keskimatkan kiekkoja, ja sitten on näitä nopeita kiekkoja, eli drivereita. Tässä nyt meillä on puttereita, ja niin kuin näet, niin tässä on nämä kiekkojen numerot. Ja tosiaan 1-3 nopeuksinen kiekko, eli ensimmäinen numero on nopeus, niin puhutaan puttereista. 4-5 niin on midari, eli tämä keskimatkan kiekko, ja sitten 6 aina 9 asti on väylädriveri, ja 9 aina sinne 14, niin puhutaan distance drivereista, eli pituusdrivereista. No tää oli putteri, niin mikä näistä on täältä sellainen midari? No midari löytyy esimerkiksi tästä. Eli kuten näet, siinä on nopeus 5, eli se menee siihen 4-5 luokkaan, mikä tekee siitä sitten just keskimatkan kiekon. Ja tästä kun katsot, niin putterithan on tommosia vähän paksumpia, nää ei ole ihan niin paksuja. Ja sitten driverit on vielä semmosia virtaviivaisemman olosia. No mikä täältä olisi vielä driveri? Katsotaan driverit tosta vielä tosta. No. Joo, niin kuin näet. No siinä on sitten aika iso ero. Kyllä. Joo. Just näin. No hei, näissä on sitten muitakin numeroita kuin vaan toi eka numero, niin joo. Mitä nämä muut numerot on? No tässä on tosiaan tämä ensimmäinen oli nopeus. Ja tästä nopeudesta vielä hyvä sääntö semmonen, että tuohon voi karkeasti heittää niin kuin nopeuden perään 0. Eli se on semmonen niin kuin mitta, eli jos tähän nyt laittaisi 30, niin se on semmonen mitta, mikä pitäisi heittää, että tätä kiekko käyttäytyy niin kuin se kuuluu. Se on semmonen veteen piirretty sääntö. Tuollaista mä en tiennytkään. Joo. Sitten toisena numerona meillä on liito, eli se käytännössä kuvastaa sitä, että kuinka kauan kiekko lentää ilmassa. Mitä isompi numero, sen kauemmin se pysyy ilmassa. Sitten meillä on vakaus, mikä kertoo sen, että kuinka ylivakaa tai alivakaa kiekko on. Ylivakaa kääntyy oikean käden rystyheitossa tänne nopeampaa, kun taas sitten alivakaa kiekko pyrkii tekemään kaiken, että se menisi tuonne oikealle ennen kuin se tulee sitten loppuun. Ja viimeisenä on nimenomaan tämä fade, eli loppukaarto, joka kertoo sen, että kuinka jyrkästi kiekko sitten loppujen lopuksi kaartuu sinne vasemmalle.
aloittelijoiden kannattaa heittää vähän hitaampia kiekkoja. Yleensä kannattaa aloittaa puttereista ja midareista, eli tällaisista pulleista kiekoista. Ja drivereihin verrattuna, eli nopeisiin kiekkoihin verrattuna, ne yleensä vaatii vähän vähemmän lähtönopeutta ja niillä on hyvä harjoitella tekniikkaa alkuun. No, täällä näyttäisi olevan tämmöistä samannäköistä kiekkoa. Tässä lukee molemmissa F3, niin nämä näyttää samalta, mutta onko näissä jotain eroja? Joo, annas katso vähän. Joo. Joo, eli täällä näkyy tosiaan kiekon sisärin, missä vähän valmistajat riippuu, että miten on merkattu, mutta tosta sä näet, eli tää on 163 grammanen ja tää on 173 grammanen, eli tässä on 10 gramman painoero. Ja myös aloittelijoille on hyvä valita vähän kevyempiä kiekkoja, koska niihin sit saa just sitä lähtönopeutta enemmän kuin se on kevyempi ja sitten heitto on mittaa sille. Hei, teillä on näitä kiekkoja ihan mielettömän paljon täällä ja nämä on kaikki vähän eri hintaisia, niin miten nämä oikein hinnoitellaan ja onko sillä jotain merkitystä? Joo, no pääsääntöisesti tosiaan puhutaan perusmuovista ja premium-muovista. Perusmuovin kiekot on vähän edullisempia ja ne ei kestä kulutusta sitten niin paljon. Ja sitten nämä premium-muovin kiekot on sitten pitkäikäisiä, kestää useita vuosia, lento suht samanlaisena. No sanoit, että välttämättä semmoinen halvempi muovi ei kestä kulutusta niin hyvin, niin mitä se tarkoittaa, että ei kestä kulutusta? No se tarkoittaa sitä, kun ollaan tuolla tosiaan radalla ja kiekkoa kun heitetään sit kovalla voimalla ja vaikka jos se osuu puuta päin, niin yleisesti se sitten siitä tosiaan kuluu. Ja kun kiekko kuluu, niin lähtökohtaisesti se aina alivakauttaa sen lentoa. Eli jos puhutaan, että on suoralentoinen kiekko, mutta sitten kun se kuluu, niin se rupeakin sitten taittamaan sinne oikealle enemmän. Sitten meillä on täällä seinällä vähän tämmöisiä erikoisempia kiekkoja. Tänne me just laitetaan näitä nimikkokiekkoja ja mitä kaikkea sitten muuta erikoisempaa löytyy. Esimerkiksi hyvän tekeväisyyteen tai jotain turnaustukikiekkoja tai sitten pelaajien omia signature-kiekkoja. Signature-kiekoilla voit tukea sun lempipelaajan ammattilaisuraa, eli siitä menee sitten aina tietty pieni siivu pelaajalle, kenen signature eli nimikkokiekko se kyseinen lätty on. Onko jotain muuta välineitä tai varusteita, mitä voisi tarvita? Joo, no siis sit kun rupeaa vähän käymään enemmän heittämässä, niin yleisin ja omasta mielestä tärkeintä on ottaa sitten jossain kohtaa jonkunnäköinen frisbeegolf-laukku, että se on vähän kivempi kantaa sitten niitä tässä kuin muovikassissa. Ja sen lisäksi löytyy sitten, pyyhe on tärkeä, kiekot kastuu, menee likaiseksi radalla, niin niitä pitää aina vähän kuivailla, että pysyy pito kun heittää. Sitten on tämmöisiä jauhopusseja, eli jos käsi hikoo, niin tää on vähän niin kuin magneesiumia tapainen juttu, niin kun kädet hikoo, niin sitten taas saa siihen pitoa. Ja muita juttuja on, sitten meiltä löytyy sateenvarjoa, kiekkojen semmoista ongintatikkua, niin kuin teleskooppitikkua. No hei, mites kun ihan aloittelija lähtee ensimmäistä kertaa tonne radalle ja tarvitsisi jotain kiekkoja, niin millä kannattaisi lähteä liikenteeseen? No meillä löytyy esimerkiksi tämmöisiä aloittelijasettejä, mistä löytyy putteri, eli putti kautta lähestymiskiekko. Sitten täällä on midari, eli se keskimatkan kiekko. Ja sitten fairway driveri, eli väylädriveri, eli tämmönen pituusmatkan kiekko sitten, pitkän matkan kiekko. Ja nämä on yleisesti vähän just sitä perusmuovia, eli ei niin kulutuksen kestävää, mutta näillä pääsee erinomaisesti alkuun. Ja jos haluaa niin kun päästä helpolla ja tää on tosi edullinen vaihtoehto yleisesti, niin sit voi valita tän ja tutustua, että miten ne itsellään toimii. Mutta sitten on myös mahdollisuus koota tämmönen irrallinen setti, eli voi valita vaikka sen putterin, midarin ja väylädriverin 3 erilaista kiekkoa. Ja jos esimerkiksi haluaisi tämmöistä alivakaata väylädriveria, niin tää F7 voisi olla hyvä vaihtoehto. No onpa noita kiekkoja tosi paljon erilaisia, eli onneksi tultiin Power Gripille, koska siellä osataan kertoa, että mikä kiekko sopisi just sulle. Ja mäkin sain kassan kautta tällaisen kiekon, että mä lähden varmaan tätä nyt heti testaamaan. Seuraavassa jaksossa tutustutaan lisää frisbeegolf-ratoihin sekä lajin seuratoimintaan.
Tilaa Frisbee Golf Median kanava ja laita ilmoitukset päälle, niin sä pysyt ajan tasalla seuraavista videoista.